Viime vuoden toiminnan osalta tärkeintä tietysti oli se, että varsinaisessa verotustoiminnassa onnistuttiin. Eli mitään merkittäviä asiakkaille näkyviä häiriöitä tai sellaisia tilanteita ei sattunut. Onnistuimme myös uudistuksissamme erittäin hyvin. Uuden tietojärjestelmän ensimmäisessä käyttöönottovaiheessa ja Tullin verotustehtäviä ja noin 200 uuden työntekijän siirtämisessä verohallintoon. Yllättävää oli ehkä se, että Suomi astui myös petostelijoiden maailmankartalle ja tämmöiset lintukotoajat on lopullisesti ohitse. Selvästi tarvitaan lisäpanostusta kansainvälisen veronkierron torjuntaan ja myöskin rajan yli tapahtuvien petosyritysten torjuntaan. Tulevaisuudessakin suuri haaste meille tulee olemaan oman asiantuntijuuden varmistaminen koko ajan vaikeutuvassa ja kansainvälistyvässä toimintaympäristössä. Ja samalla täytyy tietysti pitää huoli myös siitä, että tavalliset ihmiset saavat asiansa helposti hoidettua tai oikeastaan niin, että heillä ei ole asiointitarvetta verohallintoon lainkaan. Verohallinnon hyvä työnantajakuva auttaa meitä jatkossakin saamaan hyvää henkilöstöä ja sitä kautta pitämään suomalaisen verohallinnon korkealla tasolla. Uuden tekniikan hyödyntäminen analytiikan ja robotiikan alueella tuo meille lisää mahdollisuuksia. Ja entistä enemmän meidän pitää nähdä asiakkaat yhteistyökumppaneina eikä vastapuolina. Verohallinnossa teemme työtä, jolla on yhteiskunnallisesti iso merkitys ja laaja vaikutus. Meillä on hyvä työyhteisö täällä ja tässä on helppo ja mukava työskennellä. Ja tietysti yhteiset onnistumiset motivoivat.